Morjesta kaikille, sinne Rodun tuossa puolelle ja tervetuloa seuraamaan Elonurkkaa. Joo, tosissaan mä vasta jo tiistaina näin Black Pantherin nyt vasta tulee arvostelu, koska mä kyllä sain uuden koneen, mutta niin kävi semmoinen homma, että mä menin vähän sorkkimaan sitä liikaakin, koska alun perin siinä oli Windows XP, ja se toimi ihan hyvin. Ja sitten mä ajattelin, että okei, siihen voisi laittaa Windows 7. No, what happened? Kone ei ottanut sitä vastaan. Okei, mitä sitten? Kokeilin uudestaan sitä XP Pro laittaa siihen takaisin. Ei ottanut sitäkään vastaan, jotenka mulla on tuon siinä käytössä Ubuntu. Mutta mä vihaan Ubuntua tällä hetkellä. Kuitenkin se toimii ihan normaalisti, mutta mulla ei siellä tällä hetkellä käytössä, koska mulla on käytössä tämä vanha vuriseva turrikaani läppärisysteemi. Ja mä nyt koitan kamppailla tuon pöytäkoneen kanssa silleen, että mä saan sen oikeasti hyvään kuntoon. Mä saan takaisin sen Windows XP jollakin tavalla tai Windows 7 tai ihan minkä vaan. Ja jos kyselee mallia, mä en niistä mitään lähde sanomaan, koska mä oon niiden kohdalla aivan niin kuin sinnekin. Sanotaan näin suoraan, mä kamppailen asian kanssa vielä, mutta mä kuitenkin pidän tämän läppärin aseman vielä kunnossa, koska tää kuitenkin sentään vielä toimii ja tässä on 7 mukana. That's about it. Nyt itse aiheeseen, eli Black Panther. Tämä oli niitä Marvel-leffoja tänä vuonna oikeastaan, mitä mä en odottanut silleen innoissani, koska mulla ei oikeastaan ollut mitään kiintoa tätä hahmoa kohtaan. Tosin ennakkohypeet oikeastaan oli aika mielenkiintoisia, koska trailerin perusteella leffa näytti ihan mielenkiintoiselta. Ja aika moni tätä leffaa on verrannut Thor Ragnarokkiin niin semmoista värillisessä muodossa ja tyyliin Civil War ja kaikkien tämmöiseen näin. Mutta mun kohdalla Black Panther on kaikista Marvel-leffoista mun mielestä aikuisin ja ottaa mun mielestä vähän liian vakavissa jotakin asioita. Ihan siinä mielessä, kun mietitään nyt, että kun Thor Ragnarok oli hupia ja eeppistä hupia ja luokitellaan vaikkapa mun suosikki näistä Marvel-leffoista, eli Cinematic Universe-leffoista, eli Winter Soldier on myöskin aika vakavan henkinen leffa, mutta siinä on hyvää toimintaa ja semmoinen hyvä niin kuin oma tasapainonsa. Niin Black Panther on vähän sitä samaa mallia, mutta Black Panther on Spider-Man Homecomingin tavoin niin kuin uuden hahmon jäsenen tulon oma spin-offi, niin sanotusti spin-offi. Mä en tiedä, mikä takia mä tämän sanon, mutta niin sanottu, että okei, nyt jatketaan tästä näin. Ja Black Panther jatkaa siitä, mihin Civil War jäi. Ja se jatkaa siitä, kun T'Challa, mä arvoin muistan tämän nimiä taas oikeastaan, palaa takaisin Wakandaan, hänestä tähän kuningas, ja niin sanottu uusi uhka ilmestyy sinne terrorisoimaan kaikkea. Itse asiassa tällä leffan juonen kertominen on sinänsä aika monimutkaista, koska tässä tapahtuu aika lailla semmoisia asioita, mitä mä koetin jäsennöidä tämän tiistaisen ja keskiviikon välisen aikana, mitä mä tässä arvostelussa kerron tähän leffaan liittyen. Mutta pitkästä aikaa kuitenkin semmoinen Marvel-leffa, jonka parissa oikeastaan hyvin viihtyy, mutta se, että niin kun tämäkin sai aikalaisen paskamyrskyn niskaan ihan niin kuin DC-faneilta, mikä on vähän niin kuin silleen, come on, this is only a movie. Miten leffalla oikeasti voi ottaa paskamyrskyä, koska okei, ymmärrettävää se on totta kai, että mielipiteet jakautuu ja bla bla bla, mutta se, että niin kun tämä on ensimmäinen Marvel-historian kautta niin kuin supersankarin historian elokuva, missä niin kuin aika paljon on tumma ihoisia, niin mä en oikeastaan pidä sitä yhtään minä vääryytenä, koska se on oikeastaan hienoa, että tämmöisiä uusia, tulee tämmöisiä uusia juttuja. Ja mulla ei ole mitään tietoa oikeastaan, mikä on Black Pantherin hahmona, minkälainen se elämä on siellä Wakandan sisällä ja silleen, niin myönnän kuitenkin, että oli semmoinen ihan mielenkiintoinen supersankarin juttu. Tosin, mä en näe tässä leffassa kuitenkaan mitään supersankaruutta. Black Panther on enimmäkseen suojelija. Se suojelee omaa maataan tuntemattomalta uhalta, mutta se mitä mä sain käsityksen, niin tämä Wakanda, eli tämä Afrikan niin sanottu piilotettu alue, on täynnä läpimurrollisesti, tieteellisesti edistyneitä asevoimia. Eli se on niin sanottu turvallinen kaupunki missään maassa niin kuin voi ollakaan. Ja sitten wakandalaiset on ollut ilmeisesti semmoisia, jotka niin kuin ei kertaakaan tule jeesimään ketään muita, vaan ne pitää omaa turvaansa. Ja sitäkin tässä aika paljon konfliktoidaan leffan aikana.
mikä on aika lailla samaa luokkaa kuin Civil War. Mutta aika paljon Black Pantherissa otetaan myöskin kantaa myöskin niin kuin nykypäivänkin asioihin. No, leffa lopussa on puhe, minkä T'Challa pitää. Ja se on semmoinen, niin kuin, että okei, okay, I see what you did there, ja niin edespäin. Anyway, mulla tuli oikeastaan tästä aika ristiriitainen mielipide, koska tässä on tässä huumoriakin. Se on mulla oli plussaa, mutta se on aika paljon hahmopohjainen elokuva, niin sanotusti. Eli tässä ei aika ikinä ole semmoista niin kuin puolta, että niin kuin hahmot kävisi niin kuin tyyliseksi oikeastaan. Mun mielestä oli niin kuin hienoa, että tuli semmoinen niin kuin hyvä semmoinen uusi tuulahdus tiettyjen hahmojen kohdalla. Ja semmoinen, että tämä ei ollut yhtään sen värikäs, mitä voisi olettaa niin tyyli näistä kaikista aikaisemmista, koska tämä oli aika paljon tummapitoisempi. No pun intended, of course, mutta silleen niin kuin sävyltään, niin kuin, että värimaailma oli aika sävyllisesti aika harmaata, ruskeata, tummaa ja kaikkea semmoista niin kuin, aika paljon semmoista, mutta ainakin asustellisesti elokuva oli värikäs mun mielestä, että se asui kokonaisuudesta näistä Afrikan, näissä Wakandan asukkaissa. Ja se, että minkä näköinen Wakanda oli sisältä, aivan mahtavasti luotu kaupunki yhdistämällä Sydneytä, Tokiota tai sanotaanko vaikka niin kuin, kuten joku kekkaan loi tämän universumin niin kuin tämä leffa, niin vähän niin kuin Blade Runnerin henkinen, mutta sinänsä aika niin kuin laajamittaisesti aika tyylikäs kaupunki mun mielestä. Historia tähän Wakandan syntyy mun mielestä aika mielenkiintoinen itse asiassa, ja se, että kuinka paljon tämä tieteellinen vaikutus vaikuttaa tähän aseistukseen ja sotilaisuuteen ja niin edespäin, oli mun mielestä aika niin kuin what the fuck elementti, mutta silti se loppukohtaus, mä en enempää spoilaa, was actually pretty entertaining pitkästä aikaa. Mutta musiikillisesti tämän leffan tosissaan sisävelsi Ludwig Gunnarsson, mä en muista tarkkaa nimiä, mutta mun mielestä hän teki aika mielenkiintoisen valikoima niin just tämmöistä afrikalaisteemasta musiikkia. Mä kuuntelin sitä tuossa salille menolla aikana ja tosissaan se oli aika, sanotaan aika ihan ok, mutta ei siinä niin se leffan sisällä kuitenkin tuntuu hyvältä, mutta se oli vähän semmoinen, tämä oli vähän erikoinen leffa ottaa vastaan niin mun kohdalla. Mutta jos mennään kuitenkin siihen, mistä mä aika paljon tykkäsin tässä leffassa, nyt mä oikeastaan teen tästäkin pois, positiivinen kategorista ajatuksesta pois, koska näyttelijäpuolella tämä oli aika hyvä. Sinänsä yksi parhaita, mitä mä oon koskaan nähnytkään. Chadwick Boseman oli hyvä Black Panther kautta T'Challa. Semmoinen ei kovin Tony Stark-mainen hahmo, vaan tai niin kuin Chris Evans, vaan semmoinen vähän niin kuin semmoinen vähän niin kuin hillitympi ja cool ja semmoinen vähän niin kuin subdued character mun mielestä. Michael B. Jordan oli mun mielestä pitkästä aikaa Lokin lisäksi aivan vitun hyvä pahis. And I cannot wait Thanos. Mä en malta ottaa Thanosia, mutta B. Jordan oli loistava. Ja semmoinen kaikista uusista, tai marvahelmista niin kuin pahista, mitä mä oon koskaan pitkäaikaan huomannutkaan, niin semmoinen, jolla oli hyvä motiivi. Jumalauta oikeasti. This was a very good written character. Mä en nyt sille ihan kaikkea vielä osaa silleen heittää tähän nimeltä, mutta Lupita Nyong'o oli kans hyvä tämän Black Pantherin niin kuin entisenä tyttöystävänä. Sinänsä kuitenkin Lupita toi kuitenkin tähän leffaan hienoista pientä hyvää romanttisuutta. Mutta mä etenkin tykkäsin mä nyt koitan muistaa hänen nimensä, jos menen nyt oikein. Elikkä Letitia Wright, jos nyt meni oikein, joka näytteli tämän T'Challan siskoa, eli Shuria, oli, siis näiden kahden kombinaatio oli hyvin keksitty, hyvin luotu, hyvin kirjoitettu ja oikeasti hyvin hauskaa. Ja kun Shuri toi esille näitä niin sanottuja laitteita Black Pantherille, mä en enempää spoilaa, mutta siinä, anteeksi, T'Challalle, niin vähän semmoinen James Bond-fiilis tuli mukaan niissä kohdissa. Mun mielestä oli aika hyvä oma pieni täky siinä vaiheessa. Andy Serkis tuo leffaan komediaa, mukaan lukin myöskin Martin Freeman, ne on molemmat erittäin hyviä. Etenkin Andy Serkis nauttii tämän leffan teosta ilmiselvästi, ja hänen on yhden parhaimmista laineista, ainakin yhdessä kasinakohtauksessa. It was one of the hilarious moments in the movie.
Martin Freeman oli oikeastaan aika hyvä, mun mielestä hyvää lisää. Mun mielestä itse asiassa Martin Freeman voisi olla enemmän mukana näissä Marvel-leffoissa, koska Clark Gregghan oli niin sanotusti se semmoinen, joka niin kuin pisteytti vähän niin kuin nämä kaikki yhteen. Nyt mun mielestä Martin Freeman voisi vähän jatkaa tätä samaa hommaa. Mun mielestä Martin Freeman oli hyvä lisää myös näihin näin. Ja Forest Whitaker myös vilahtaa tässä leffassa, saatikin myöskin Angela Bassett. Mutta mä en ole oikein siellä ihan kaikkia viitti tähän heittää, koska niin monta erilaista hahmoa tuli vastaan. Mulla on erilaisia erilaisia heimoja, mistä mä tykkäsin aika paljon kanssa. Mukaan oli oikein myös leffassa Daniel Kaluuya, joka tällä hetkellä myös EHL-elokuvasta Get Out. Ja siis whole bunch of characters. This movie is huge. Ja sen näki, koska loppupeleissä kun leffa loppui, mä tulin salista pois ja mä matkalla tulin tänne sitten kotiin sillä mä mietin tiistailla aikana, jos mä teen tässä arvostelun, mitä mä sanon ihmiselle tässä mun videossa. Mä tiivistän tämän tähän tämmöiseen sanomaan. Black Panther on hyvä leffa. Siellä kuitenkaan niin täydellinen kuin voit olettaa. Siinä on monta asiaa, mitä mä oikeastaan en voinut käsittää. Jotkut tietokoneefekteistä ei ollut mitenkään niinkään parhaat. Osasta tuli mieleen, kuten Chris Tuckmankin mainitsi Spider-Man 3. Mutta mä oon kattonut vaan Stuckmanin arvostelusta jälkeenpäin, ennen tätä leffaa kuitenkaan. Mä en koskaan tee näin. Mutta se on kaikista Marvel-leffoista vähän kuulein, mutta omalla outo lintu. Elikkä niin kuin tähän voi löytää yhteyden tätä kahtoessa, tai sitten tämä saattaa vähän vierastaa joitakin. Ja mun puolesta tämä on enemmäkseen sitä vieraspuolta, koska mä en itsekään oikein ihan silleen löytänyt semmoista syvintä ydintä tämän leffan sisältä. Mutta kuitenkin mä ymmärsin sanoman, mun mielestä se oli hyvä poliittinen näkökulma. Tässä oli hyviä toimintakohtauksia, ohjaus oli loistava. Ryan Coogler, thank fucking god, this was great. Greenin jälkeen tämä jatkaa oikeastaan ohjata varmaan hyviäkin leffoja, mutta tämä oli huomioikaa, tämä oli taas se 1, 2, 3. Treatmentti oli vähän kuin Zack Snyderin kohdalta niin toisen päin, niin tehtiin taas, niin kuin, että jos ensimmäinen leffa on hyvä ja toinen leffa on hyvä, hei, nyt sulla tulee Marvel-leffa, ota käyttöön. Ryan Coogler teki tästä loistavan hienon ohjaustyylin, ja mun mielestä tämä poikkeaa tosi paljon muista Marvel-leffoista siinä mielessä, koska Ragnarok kuitenkin oli selkeästi science fiction epic musical entertainment from start to finish. Mutta Black Panther edustaa samanlaista henkeä kuin Batmanin Nolanin Batman-sarjat, mutta hyvin synkemmässä ja Marvel-henkisemmässä maailmassa. Ja Googlerin tyyli poikkeaa hyvin paljon muista aikaisemmista ohjaajista, etenkin ainakin John Favreau ja Russon veliksen suunnalta ainakin. Eli mä toivon suuresti, että jos oikeasti Black Panther 2 tehdään, niin nyt oikeasti irrotelkaa, älkää lähteä tekemään mitään vakavaa Dark Knight Batman Begins-tyylistä James Bond sähläilyä, vaan oikeasti nyt vähän stretsiä niin kuin tarinan luokalta ja oikeasti kaikkea muuta hienoa. Aurinko paistaa suoraan silmiin. Nice! Anyway, Black Panther on hyvä leffa, mutta ei ihan täydellinen. Mun tähtiarvosana on tällä hetkellä yllätyksellisesti 7.5/10. Mitä mieltä itse olette leffasta? Oliko hyvä? Mun mielestä oli ihan ok, mutta tuleeko hankkimaan leffaa? En välttämättä. Se oli kuitenkin hyvin tehty, mutta ei ainakaan meikäläisen Marvel-kirjasto ollut kuulunut, koska mutta puuttuu tästä vielä Ant-Man, Winter Soldier ja no muutama muukin, mitä mä vielä toteutin Thor Ragnarok tietenkin, koska it was fucking hilarious. Mutta kuitenkin, käykää tsekkaamassa, oli ihan ok leffa, mutta ei ollut ihan mulle ihan se, mistä mä olisin voinut kyllä pitää. Ja PS, mä en kato Varasto 2, mä kieltäydyn, mä en ole näin jatko-osaa tästä leffasta, koska ensimmäinen leffa oli tarpeeksi hyvää mulle, niin no sequels for me. Mutta jos tulee pyyntää, mitä leffaa mä voisin vielä katsoa tälle vuodelle, niin ei muuta kuin alaspäin, mutta mulla on omat valintani kuitenkin tehty. Oikeesti, I hate that fucking sun. Mutta kuitenkin, tässä oli teille arvostelu Black Pantherista, pistäkää omia kommentteja alapuolella, että mitä mieltä itse olette leffasta. Jokaisella on mielipiteensä. Moi.